Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Tänään on juhlapäivä, mutta luostarimme uusi viini valmistuu vasta viikon kuluttua. En millään maltaisi odottaa. Ei kesken käydytä, tule mahakityäksi. Vastatkaa jo minulle, voiko olla kokki, vaikkei ole tatuointeja. Kokki Kolmonen tietäisi, mutta hän on kuollut. Haluaisin olla kuuluisa radion juontaja, mutta en millään jaksaisi olla tuntikausia maireana ja nauraa teennäisesti. Kas siinä visainen ongelma. Miksi Helsingin IFK jääkiekkojoukkueella menee päin persettä? Vaikka heillä on miljoona budjetti. Se on niille hurreille aivan oikein. Miksi menivät persujen kanssa samaan hallitukseen? Jumala rankaisee, Jumala rankaisee. Ei vedetä nyt politiikkaa tähän mukaan, puhutaan vaikka puutarhanhoidosta ja viljelyksestä. Siinä täytyy olla unelmia, mannapuroa ja mansikkaa, Juuri oikeanlaista kemiaa. Oletteko kuulleet, että Lapinlahden linnut orkesteri lopettaa? Heillä olisi ollut loistava tulevaisuus viihteen alalla. Hehän ovat vielä niin nuoria ja raikkaita. Nykynuoriso on pilalla. Nykynuoriso on pilalla. Me olimme kunnollisia. Asiasta toiseen. Voisiko luostari palkata minun tätini minun henkilökohtaiseksi avustajakseni? Niin olisi enemmän aikaa pelata sählyä. Kyllä, mutta riittävätkö rahat? Kallispalkkainen enosihan avustaa jo sinua. Niin, mutta hän on entisenä hyvinvointialueen johtajana tottunut isoon palkkaan. Minun vaimoni tulisi myös avustamaan. Hän on raskaana, joten hän saa tuplapalkan. Voi tätä ilon ja onnen päivää. Rakkaat veljet, ei murehdita huomispäivää. Joskushan sitä voi vähän nokata helejaa. Kerran vaan heilahti Jussin pussi. Mutta